tullut mukaan matkalla. Ja tää on nyt jo 3. tämmönen avoimet ovet. Et aloitettiin tuossa, oliko se, meillä on siis nyt sitten oli, meillä oli, niin vuosi sitten oli ekat. Ja nämä oli jotenkin tosi kiva, että he saa itselleenkin myös sitten kun kuvataan, niin myös materiaalit nähdä sitten vähän, mitä ollaan tehty itse ulkopuolelta. Ja nythän me ollaan menossa myös sykkiin esiintymään, että me näytetään teille sekin esitys tässä, ja se on meille hyvä kenraaliharjoitus. Että ihan oikealle lavalle sitten vihdoinkin ollaan tätä kauan nyt odoteltu, mutta nyt on vähän myös harjoiteltu niin sitä esiintymistä. Tämäkin on aina kuitenkin esiintyminen. Näin. Eli me näytetään teille vähän niin ihan tanko-osuutta, miten niin tuntisarjat menee. Eli me tehdään tankojuttu aina vaan kyllä yhdelle puolelle, ja sitten tosiaan keskilattialla näytetään 2. Me ollaan harjoiteltu Prinsessa Ruususen variaatio, ihan semmoinen niin sellainen melkein täysin ammattilaisversio, kylläkin pehmeillä, mutta se, että ollaan päässyt työskentelemään sen parissa ja se on ollut kaikille tosi kivaa. Meidän herratkin on tykännyt vähän 16-vuotiaan prinsessan niin kuin, asuun tai rooliin sukeltamisesta. Ja sitten toinen on tämmöinen Raimonda, mitä me tosiaan sitten näytetään kanssa ja esitetään sitten siellä sykissä. Ja sitten katsotaan, jos ei ole aikaa tehdä ehkä vähän kärkitossullakin, mutta katsotaan miten tämä nyt menee, miten se aikataulu. Eli nyt kun aloitetaan, niin suunnilleen 15 vaille tai vähän yli, jos menee, niin ei haittaa. Että, joo, hyvä. No niin, let's go. Muistatte vaan sen ylävartalon, kun ollaan molemmissa.
And then the last one tuli nämä taakse sivulle eteen, taakse eteen sivulle taakse. Eli mennään ristiin. Eli edessä oli paty, takana oli paty, sivulla oli pötitamaa. Joo. Sitten lähti nämä idennestä ensin preparaation kanssa ja sitten luettelua. Okei, muistakaa hengittää. Tanssia ja ylävartaloja. Ja pitkälle. Ja takojen alapuolelle. Anna ylävartalon mennä sinua tosi vapaasti seuraavana. Ja pitkälle. Ja sitten nyt.
vähän myöhästyy lähdestä, niin sitten on vaikea saada. Hyvä. Ja, alright. Sitten olisi vielä adagio. Eli se puolivarpaille. Sitten lähtee delopee, ojentuu, eteen, nousee. Molemmissa nousee jalka ylös samaten takapuoli. Taas ylävartalo sinne mukaan. Ja sivulle. Nyt nousee. Ja sitten täältä oli suoraan sinne. Yli. Alas se kooni, kantapää eteen. Pysyy. Ja sitten soten delopee, nousee. Ja koitetaan saada se sillä tavalla, että ei tule liian nopeasti, että se on semmoinen tasainen. Joo, yksi vaan sieltä. Kyllä, mutta siellä vaan sitten ollaan sen alas. Ja nyt taas kaikki ilmaisut, voimaset. Kantapää edellä ja pitkään vehmeästi jalka nousee ja ylös. Ovi auki, reisi ohjaa, eteen, ylös. Ja nyt rauhassa ei ole kiirettä.
And now think about more your footwork, not like high jump. It's just like thump, thump, para, para, para. Yeah, to the music. Yeah. Let's do a little bit. Let's do Lisa ensemble. Lisa ensemble. Yeah? You can come a little bit backwards because you're going to move now a little bit forward. Or come just a little bit this way, like you are like on this side of the film. So you're like in triangle. Just a little bit this way. So, Lisa ensemble. Lisa ensemble. No? Right leg back. Right leg back. This way. Lisa ensemble. Lisa soft landings. Lisa ensemble. Try to close the legs in the air. One more. Okay. Good. And let's do, if you still have energy, let's go from the corner. Lisa Padesha. Lisa Padesha. Yeah? Padesha. Lisa. Try not to make too much noise. Soft landings. Alright. Thank you. Thank you. Pannat ja ylös ja suorilta alas. Ainakin molemmat alkaa. Try to keep the turn on yourself. Squeeze it out a little bit. Ja seuraavasta, let's reverse. So first up, straight up and then in and through any point. And one more and then just finish. Okay, let's do in fifth. Releve, déchapé. Yeah, so finish in fifth and then fourth déchapé. Oikein jalka edes. Jos pääsette vähän hei tänne päin, Jurika ja Anna, niin ehkä just tätä kuvakulmaa helpommin. Joo, mä on niin hommannut.
niin, aloita biisistä. Okei, no me aloitetaan niin kuin... Joo. Meidän niin sanottu tossukunto on vähän nyt huomioita, että mistä ottaa iisisti. Mulle yleensä tehdään aina maanantaisin, aina tossuilla 15 minuuttia. Ja sitten myös tiistaisinkin osa käy silloin, niin tehdään. Mutta nyt on tosiaan mennyt monta kertaa, että ollaan vaan haluttu noita variaatioita. Mutta jatketaan vielä. Muutama otetaan ihan hadepureja tähän. Eli rauhassa kurejien kautta. Joo. Awesome.